Hei ja tervetuloa Vaalikahvila ääntenlasku liveen. Tästä se lähtee. Meillä on täällä studiossa minä eli Elina Pekki. Ja Santeri Kujanpää. Ja tänään me juonetaan koko ilta suoraa lähetystä, jossa me seurataan sitä, kun ääntenlasku etenee kunta- ja aluevaalien osalta. Ja sitten lopulta illan päätteeksi päästään siihen, että mikä on näiden vaalien tulos. Ja Oulussa tilanne on sitten seuraavanlainen, eli paikallinen kuntavaalitulos Oulussa. Keskusta kärkipuolueena 21,8% äänistä, kokoomus toisena 19,9% äänistä, SDP 19,6% äänistä tulee kolmantena, eli keskusta, kokoomus, SDP, Oulun kärkikolmikko. Vasemmistoliitto 16,2% äänistä, vihreät 12,8% äänistä, perussuomalaiset jälleen kuudentena 6,8% äänistä, kristillisdemokraatit 2%, RKP 0,3%, Vapauden liitto 0,2%, liberaalipuolue 0,2%, Liike Nyt 0,2%. Miltä näyttää aluevaalitulokset sitten koko maan osalta, Santeri? Jes, kiitos Elina näistä kuntavaalituloksista. Tosiaan aluevaalit valtakunnallisesti. Tilanne tällä hetkellä odotettu SDP-kärjessä 23,6%. Toisena keskusta 20,4%. Kolmantena kokoomus 19,6%. Sitten tulee vähän roimempi pudotus seuraavassa järjestyksessä. Vasemmistoliitto, vihreät, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit, RKP, Liike Nyt. Sitten on pienpuolueita, muut puolueet, Vapauden liitto, liberaalipuolue, Suomen kommunistinen puolue, eläinoikeuspuolue ja valta kuuluu kansalle. Ja siellä meillä on Sanni edelleen SDPn vaalivalvojaisissa, ja hän nyt sitten tätä tunnelmaa meille olisi aistimassa. Onko Sanni kuulolla? Kyllä, juuri saatiin ennakkoäänet ja täällä on Oulun SDPn puheenjohtaja Pirjo Sirviö. Tervetuloa. Kiitoksia. Ennakkoääniä pitää Helsingissä isoin puolue. Kyllä, eli valtakunnallisesti SDP kuntavaaleissa ja aluevaaleissa ensimmäisenä ja Oulussa kuntavaaleissa toisena. Nyt ennakkoääniä. Kyllä, ennakkoäänien mukaan, kyllä. Päivä ratkaisee. Kyllä. Pientä rajaa, mutta ollaan äärimmäisen tyytyväisiä siitä, että nyt ollaan kakkosena. Mistä tämä vaalitulos teidän mielestä kertoo? Tämä kertoo siitä, että se meidän teema kaiken voi tehdä reilummin on ikään kuin vähän semmoista vastalausetta tälle hallituksen politiikalle. Vaikka nämä on kunta- ja aluevaalit, niin meillä on kuitenkin sitä heijastumista siihen hallituspolitiikkaan. Näin ollen. Ja siitä kertoo muun muassa se, että perussuomalaiset oli nyt pudonneet aivan kurjasti. Mitä sä ajattelet Elina sitten tämä globaali maailmantilanne, niin voiko sillä olla jotakin vaikutusta ihmisten äänestysaktiivisuuteen? No aivan varmasti. Mä luulen, että ennemmin kuin täällä niin kuin pyöritetään jotain paikallisia asioita, niin ihmisillä on mielet kyllä kovasti siellä ulkopolitiikassa ja maailmantilanteessa. Ja no yleensäkin se on niin, että mitä lähempänä vaalit on ihmistä, eli kun puhutaan kunta- ja aluevaaleista, niin sitä pienempi äänestysprosentti. Sitten kun mennään eduskunnan tasolla, joka on vähän kauempana, niin äänestysprosentti kasvaa tosi paljon. Mennään presidentinvaaleihin, niin siellä meillä on niin kuin suurin äänestysprosentti, vaikka presidentin tehtävät nyt on aika kaukana ihmisestä ylipäätään. Toki EU-vaaleissa on sitten ehkä vähän eri tämä tendenssi, mutta sitä tarkoitan, että ihmisen on ehkä ylipäätäänkin vaikea jotenkin tarttua niihin asioihin, mitkä on tosi lähellä, että no kyllä ne hoituu, kyllä joku täällä Oulussa ne asiat hoitaa, vaikka periaatteessa silloin just pitäisi äänestää, kun puhutaan paikallisista asioista. Mutta pohitaanpa nyt silleen niin kuin ihan yleisellä tasolla, että mitä vähän niin kuin nyt tapahtuu, mikä on tilanne, mikä selittää näitä kannatuksia. Me tuossa puhuttiin hallitus- ja oppositioasetelmasta jo vähän aiemmin. Mitä ajatuksia siitä? No joo, tällä hetkellä SDP-johdossa ja riistänyt tuon ykköspaikan, kuten viimeisimmissä gallupeissa, oikeastaan koko kevään gallupeissa oletettiin, niin siihen tietysti luonnollisena syynä ainakin se, että kokoomus pääministeripuolueena, niin se yleisestä kannatusta vähän heikentää hallituksen
päätökset ja tekemiset kerää aina kritiikkiä, niistä ei välttämättä tykätä ihan oikeastaan samaa mikä puolue sille istuu, niin ainahan se kritiikkiä kerää ja heijastuu sitä tänne paikallispolitiikkaankin. Niin minkälainen fiilis sulla on, miten toi perussuomalaisten ohjelma, hän niputti yhteen kunta- ja aluevaaliohjelmansa ja kutsuivat sitä lähivaaliohjelmaksi, niin sehän nostettiin otsikoihin sen takia, että se oli aika semmoinen negatiivissävyytteinen, paljon kieltosanoja ja semmoista ikään kuin riskipuhetta, niin mitä luulet, onko sillä ollut vaikutusta, että sinetöikö tämä jollakin tapaa sitä, että kääntyykö äänestäjät keskustan puolelle? No kyllähän sillä jonkun verran on vaikutusta, että jos puhutaan, että asiat on huonosti ja mitä ei saa tehdä, niin kyllähän se on heti paljon vaikeammin lähestyttävä kuin että puhutaan, että mitä kaikkia haluttaisiin saada ja mihin kaikkeen aiotaan laittaa rahaa, mikä on siis yleinen tapa tietenkin kampanjoida itseään, kun ollaan puolueessa tai ehdolla. Mutta kyllä mä väitän, että perussuomalaisilla se isoin taakka on ollut nyt se hallitusvastuu, että toki kokoomuksen kanssa yhdessä siellä hallituksessa istutaan, mutta sitten Riikka Purra, valtiovarainministeri, niin hän on perussuomalainen ja häneen paljon henkilöityy nämä poliittiset päätökset. Mutta nyt me päästään ehkä mun suosikkiohjelmanumeroon tässä meidän juonnon kohdalla, eli live-aliakseen. Vuhuu! Mitä tämä, Santeri, tarkoittaa? No, meihän on tarkoitus selittää teemoihin liittyviä sanoja ja toinen meistä sitten yrittää arvata, että mitä sanaa tässä haetaan. Ja olisiko nyt mun viimeinen sana? Joo, no tää on tää, missä me nyt ollaan, mutta sitten jos tää sijaitsisi eri paikassa, niin mikä tää silloin olisi? Aukeneeko yhtään? Ei kyllä näillä minkään. hyvin iso teema oululaisten opiskelijoiden kannalta, että missä opiskellaan. Keskustakampus. Kyllä, sieltä tuli. Yes, kiitos Elina. Sieltä meidän pääjinkku saatteli meidät juontajat tähän istumaan juontajien paikoille, juontajien penkkiin. Kyllä. Tässä istuu Sanni ja kuka mulla on vastapäätä? No Jonihan täällä on, että alkuilla olin tuossa tuottajana tosiaan ja siinä kyllä hommaa riitti. Niin se kuulosti, että oli vähän kaiken näköistä, että grafiikat saadaan toimimaan ja muuta. Ja just, että mä kävin tuolla repparihommissa pyörähtämässä ja sitten kylmäviileästi en yhtään hengästynyt, kun tähän istuin. niin siellä kävin pyörähtämässä ja tässä nyt istutaan. Tulos. Aluevaalitulos Pohjois-Pohjanmaalla on seuraavanlainen. Kärjessä siellä on edelleen keskusta. Tämä Pohjois-Pohjanmaan äänistä on laskettu nyt 55,8%, että voisi sanoa, että keskusta on varma vaalivoittaja. Pohjois-Pohjanmaalle 39,7% kannatusta. Toisena tulee sitten SDP 14,6%. Siinä on aika pitkä kaula kyllä kurottavaksi, jos SDP vielä haluaisi ohi mennä. Kyllä, mutta tosiaan niin SDP niin nostanut kannatusta viime aluevaaleihin verrattuna 3%, että se on vaalivoitto heille Oulussakin, Pohjois-Pohjanmaallakin. Noista kuntavaaleista, mä mainitin tuossa aluevaaleista tosiaan, että niinkö Pohjois-Pohjanmaalla niinkö vihreät ja persut, niin siinä on vielä vähän taistelemisen varaa, mutta onko kuntavaaleissa niin täällä Oulussa niin mitään sellaista, että näkö, että voisi muuttua nämä asetelmat tai tulokset tai lopputulos? No tossa on kyllä siis toisena oleva SDP, tällä hetkellä kannatus 19,5 ja kokoomus kolmantena 19,4. Siinä on hyvin pieni ero tällä hetkellä, että kokoomusäänestäjät ymmärrettävästi ovat myös aktiivisia vaalipäivän äänestäjiä, niin sen ja sitten mitä Pirjo Sirviökin tuossa haastattelussa sanoi sieltä SDP-vaalivalvojaisista, että SDP:llä ei ole niin ahkeraa tätä vaalipäivän äänestäjäkuntaa, niin tuo on kyllä semmoinen, mitä nyt seuraillaan tämän illan ajan, että miten tuo sitten loppujen lopuksi käännähtää täällä. Kun mä olin 15 kesäinen, niin some oli silloin suht tuore ja silloin ehkä Facebook oli joku kovin juttu. Ehkä Instagramia muista, että en muista milloin Instagrami tuli. Niin sitten, niin sitä oli ehkä jotakin uutisia näin, mutta sitten nykyään niin sä näet Instagram Reelsia ja TikTokia ja siellä justiin eri kansanedustajat sun muut tekee sisältöä ja siinä on paljon helpommin päästä sisään, että koska se on tässä sun laitteella tällä puhelimella, niin sä vaan siitä pystyt katsomaan, että okei, ja sitten se tehdään sellaisiksi
helposti ymmärrettäväksi se sisältö. Oulun kuntavaalitulos tilanteen, että miltä paikkamäärät, miten ne jakautuisi tuolla Oulun kaupunginvaltuustossa tällä hetkellä. Joo. Niin keskusta ensimmäisenä puolueena niin olisi tällä hetkellä saamassa 16 valtuustopaikkaa, joka tarkoittaisi, että yksi paikka tulisi enemmän. SDP saamassa 13 valtuustopaikkaa ja 5 paikkaa tulossa lisää. Kokoomus saamassa 13 paikkaa ja ovat menettämässä 2 paikkaa. Vasemmistoliitto 11 valtuustopaikkaa, saaneet myös 2 lisäpaikkaa. Vihreillä 8 valtuustopaikkaa tulossa, niistä on, ja 1 on vähentynyt, 1 vähemmän valtuustopaikkoja. Perussuomalaiset 5 valtuustopaikkaa ja ovat menettämässä 4. Aluevaalien ennuste, niin mä voisin sen tästä lukaasta. SDP:llä 20,2% kannatus, ja nämä on tosiaan sitten valtakunnallisia nämä Ylen ennusteet. Sitten toisena 20,3%, keskusta 19,4%, 4. siellä vasemmistoliitto 9,2%, 5. vihreät 9,1%, eli lähestulkoon tasoissa. Perussuomalaiset sitten 6. 7,9%, RKP 7. 5%, KD sitten 4,9% kannatuksella 8. Ja onko tässä nyt Ylen grafiikassa niin on 2 kertaa muut, että onkohan Liike Nyt on 0,6 ja muut on sitten 1,4%. Katsonko oikein, että kokoomus on noussut Oulussa toiseksi? On, kyllä. No niin. Mutta meillä olisi sitten vuorossa Elina ja Santeri veti live-aliasta, vaalialiasta, ja meillä on sitten vuorossa niin kuin visailua. Vähän eri, kysytään toisiltamme kysymyksiä, niin mä oon ymmärtänyt, että Elina ja Santerina on meille tehnyt, niin tää on meillekin nyt vähän kylmää kyytiä, että me ei tiedä yhtään, mitä sieltä on tulossa. Noin. Ja sitten otan taas sille vuorotelle. Joo, haluatko sä aloittaa? Mä voin, joo. Milloin viimeksi Suomessa on käyty tuplavaalit ja mitkä vaalit olivat silloin päällekkäin? Ensimmäisessä jaksossa tullut info. Minä tietäisin. Oliko 96? Kyllä. Ja mä en kyllä tiedä, olisiko ollut kuntavaalit ja presidentinvaalit. Kuntavaalit ja EU-vaalit. Ai. Ensimmäiset EU-vaalit myös. Mutta kyllä. No, entäs tästä sitten? Apua. Kuinka suurelle osalle Pohteen alueen asiakkaista oli nimetty oma lääkäri tänä keväänä? Kuinka monelle niin kuin asiakkaalle? Kuinka suurelle osalle Pohteen alueen asiakkaista oli nimetty Eli osalle oma lääkäri? kysytään prosentteja. Prosentteja kysytään. Okei, no niin hyvä, koska mä... Eikä ole kauhean spesifi. 70%. Yli 70%, mutta aika hyvin. Lähelle, no niin. Seuraavana niin Santeri on käynyt haastattelemassa korkeakouluopiskelijoita ja heidän kysely heiltä niin heidän suhtautumista politiikkaan. Niin käynkö Santerin kyselytunnilla kuuntelee, että mitä siellä on sanottu. Minkälainen suhtautuminen sulla on politiikkaan? Tuleeko seurattua? Ei kyllä tule hirveänä politiikkaa seurattu, että menee aika kaikkeen muuhun tällä hetkellä, että on sen verran kiireesti. Politiikkaa tulee seurattua jonkun verran, ei mitenkään sillä kovin intohimoisesti, mutta kuitenkin sanotaanko, että viikoittain tulee katseltua vähän. Että. Siellä on Santeri repparoimassa ja saapunut nyt keskustan vaalivalvojaisiin. No, kuntavaaleissa menee Oulun osalta myöskin hyvin, niin uskallatte ylistautua tuplavaalivalitteeksi. Kyllä mä uskon, että se säilyy ja varsinkin kun meillä on 1 lisäpaikka tulossa ja siinä on sen verran kaulaa, niin kyllä mä uskon, että sinä ollaan ja hyvin tässä meni. Tämä on kyllä siis, mua itse kyllä nyt kiinnostaa tämä niin kuin Oulun kuntavaalitilanne tälleen paikallisesti, että kokoomus on 20,7% ja sitten keskustalla tasan 21 tällä hetkellä, eli heillä on eroa enää, keskustalla ja kokoomuksella enää 0,3 prosenttiyksikköä, niin tämä on kyllä, että vaikka meidän lähetys tässä puolelta päättyy, tässä pitäisi loppukiitoksia kohta ruveta meillä vetämään, mutta niin äänenlaskuhan etenee tästä niin kuin pitkälle vielä Kyllä. iltaan ja näin, niin se voi olla, että vaikka me lopettaa lähetys ja sanotaan, että tilanne on tämä, niin se on voinut aamuun mennessä hyvinkin vielä muuttua.
Että tuo kyllä nyt on hyvin mielenkiintoinen tämä kokoomuksen nousu täällä Oulun kuntavaaleissa. Katsotaan, miten sitten loppujen lopuksi päättyy. Kiitos paljon kaikille. Vitsi mikä fiilis. Tämä oli ihan huikea ilta. Kuunnellaan tähän loppuun Kuumaan tulipalo.